kat zetten wees. Joo. Kolme kasvua. Joo. Siis täällä provenienssikojen alueella mitataan nyt versojen pituuskasvua. Ja tähän on valikoitu näihin mittauksiin kolme eri alkuperää. Eli meillä on paikallinen, sitten yksi pohjoisempi alkuperä ja sitten yksi eteläinen alkuperä. 255 on tulla. Ja joo. Tarkoituksena on päästä kiinni siihen, että miten nämä alkuperät eroavat toisistaan siinä, että milloin se pituuskasvu alkaa ja sitten milloin kasvu se päättyy. On 10. Ja myöskin ollaan kiinnostuneita 10. siitä, että miten se kasvukauden aikana sitten käyttäytyy eri tavalla eri alkuperillä. Ja käytännössä se siis tapahtuu niin, että meidän mittamies kiipee tonne puun latvukseen asti viivotin kädessä. On se 94. Ja siellä on niin kuin edellisen vuoden verson kärkeen on kiinnitetty nuppineula, joka toimii sitten aina mittausten lähtöpisteenä. Ja siitä nuppineulasta aina sen tämänvuotisen verson kärkeen otetaan lukema ylös. Ja niitä versoja on valittu puun latvuksesta ihan koko matkalta. Eli meillä on ihan tuolla alimmissa oksissa muutama mittaus. Ja sitten ihan tonne latvaan saakka, eli latvakin on mukana mittauksissa. Eteenpäin. Ja totta kai enemmän mitattavia versoja on valittu tuolta valolatvuksesta ja niiden määrä sitten vähenee, kun tullaan latvuksessa alaspäin. Aika hyvä. Tää on yksi kaksi.